Hei, tässä hankkeessa on kehitetty digitaalisia opetusmenetelmiä. Meidän ideat löydät suomenkielisenä blogistamme kohdasta CaseletTrack. Käy katsomassa. Onko sinulla jokin opetusmenetelmä, jossa digitaalisuus on jotenkin apuna? Osallistu kilpailuun, voita iPad. Lähetä oma ideasi lokakuun loppuun mennessä. Voit kirjoittaa ideasi suomeksi kohtaan Submit Your Caselet. Yksinkertaiset jututkin kannattaa kertoa. Osallistu, iPad saattaa olla sinun.